No niin, nyt tässä sitten voisi ruveta ihan piirtämään ja joko piirtää nollaleijerille ja muuttaa leijerit myöhemmin tai sitten tekee suoraan tänne erilaisia leijereitä, vaikka US ääriviivat. Ja kannattaa käyttää näitä värejä näissä leijereissä, se helpottaa myöhemmin havaitseen, että mikä asia on milläkin leijerillä, kun on eri värisiä. Tulostuksessa niistä väreistä pääsee kyllä helposti eroon. Line weight. Pistänpä tähän puoli millistä tähän ulkoseinän ääriviivaan viivapaksuudeksi ja tuohon tuplaklikkaus, niin tarkoittaa, että haluan ruveta heti tälle leijerille piirtää. Sitten tuosta polylinea päälle ja jos vaikka sisäpinnan mukaan lähtisi tekemään, niin piirretään ja samalla tarkkaillaan noita mittoja. Jos sitä ei tule semmoista mittaa luontevasti, mitä haluaisi, esimerkiksi mä halusin nyt 3000 ja siitä tulee 2970, niin näytän tuohon suuntaan ja 3000 enter, niin tuli justiin 3 metriä pitkä siitä seinästä. Mutta jos tosiaan lähelle zoomaa, niin usein näkee sitten, tässäkin pystyy aika hyvin muuttelemaan näitä pituusmittoja ja tuossa kohtaa klik. Polar-kytkin kannattaa ilman muuta olla päällä samaten kuin snap-kytkin. Polari helpottaa tätä pysty- ja vaakasuoraan piirtämistä oleellisesti. Snap helpottaa tekemään mittoja, jotka on tässä tapauksessa kympillä jaollisia, eli tasoja, senttejä, siis käytännössä on nyt nämä mitat, joita piirtelen. Tässä kohtaa, kun mä oon tulossa tähän, niin mun kannattaa viedä hiiri ilman klikkausta tuohon ja ilmestyy apuviiva, jonka avulla on helppo klikata oikealle kohtaa tuohon ja sitten lopuksi close tuolta, niin tää kuvio meni kiinni ja nyt mulla on yksi seinäviiva olemassa polylinella piirrettynä. Sitten, että miten tämä seinä esitetään, niin mitä asioita siitä piirretään, mitä ei, niin ehkä yleisohje tässä 1:50 mittakaavassa, että jos joku kerros on alle 30 milliä paksuudeltaan, niin jättäisi semmoisen jotenkin pois sieltä seinästä. Kuitenkin mitat tulee seinän sisä- ja ulkopintoihinkin, joten tuo seinän kokonaisvahvuus pitäisi olla se, mikä se oikeastikin halutaan laittaa. Mä haluan vaikka 350 milliä kokonaisvahvuudelta olevan seinän, koostuu se sitten mistä vaan eri ainekerroksista, niin laitan tuosta, että offsettiä 350 enteriä, tuosta lähtökohta klik ja ulkopuolelle klik, niin nyt mulla on 350 etäisyydellä nämä tärkeät ääriviivat siellä ja ESC katkaisee. Sitten kun tänne tulee näitä muita seinäkerroksia, niin laittaa tuosta vielä offset ja vaikka 200 enteriä tosta ja tolle puolelle ja ESC. Tämähän meni nyt samalle leijerille, kun tämä offsetilla tehtiin, niin mä voin myöhemmin valkata sen ja tehdä tänne uuden leijerin. Nimi onkin US-muut. Ja viivan paksuus olisikin 0,18, eli ohkasta viivaa, ja väri olisikin vaikka vihreä ja ok, niin nyt mä voin nämä muut merkinnät sitten pistää tälle US-muut-leijerille ja klikkaan tota ja vaihdan tuosta ton leijerin, niin samalla se muuttui vihreäksi ja ESC. Ja tuolle US-ääriviivat-leijerille tekisin myös ikkunan reunaviivat ja tosiaan voi tässä tätä offsettia sitten käyttää, jos täällä on erilaisia kerroksia, niin voi tehdä offsetilla niitä ja ikkunoiden reunoihin sitten omat viivansa. Ja minkähän kokoinen toikin ikkuna nyt sitten olisi, mä teen vähän eri kokoisen siitä, niin mä teen siitä 920 kokoisen, vaikka se ei tuossa JPEGissä ihan sillä näytä, niin se voisi olla nimellismitaltaan 9 levyinen ikkuna ja sitten 20 milliä pistettiin vähän niin kuin ylimääräistä siihen mittaan, että se varmasti se asennus on helppo tehdä. Sitten tosta pysäytän ja laitan vaikka etäisyydelle 150, tosta niin uuden viivan noin ja taas viiva ja pysäytän tossa ja
täys, vaikka taas se 920, niin näin. Eli ihan viivoissa merkkaan ikkunoiden ja ovien aukkojen paikat. Trimmillä tyhjennän noin välit, eli trimmi, enteri, näin. Tai ohitte tosta ja chup, niin meni vielä nopeammin tuo trimmi, esk tai enter, niin se loppuu. Ja tuota, vielä pistäisin tänne sitten tonne US Mood layerille, laitan sen tuohon jo valmiiksi, insert. Laittasin sitten täältä vaikka pehmeä eristen nimisen blogin. Sijoitan sen tuohon, klikkaan sitä, vedän ton nuolen tuohon viivaan kiinni, ton pisteen siirrän tuohon noin, saatiin pala eristen merkkiä. Ja tästä voisi tietenkin tehdä kopion tai sitten tekee uudestaan insertillä tuohon ja samalla lailla sitten näitä muokataan näitä kahvoja käyttäen se tuohon väliin sopivaksi. Esk. Tehdään tuonne vähän tämmöinen pystysuuntainen versio vielä, niin nähdään mitä menee eri lailla. Tuossa on ikkunan reuna noin. Laitan tuosta insertti pehmeä eristä. Nyt kannattaa laittaa angle 90, niin se menee heti oikein päin. Ja tohon ja klikkaa ja toi menee tonne ja toi menee tohon ja esk. Sitten tuossa olisi vaikka tiilikerros, niin tuosta hatch. Etsin täältä listasta semmoisen pohjimmaisesta, kun user tuolla saa hyvän viivarasterin ja viivojen väli vaikka 40 milliä ja viivojen kulma vaikka 45 astetta. Ja sitten klikkaan tonne, niin tuli 40 millin välein 45 asteisesti kallistettuja viivoja. Ja enteri tai esk, niin se loppuu. Siinä on nyt valmis pätkä seinää ja tohon sitten ikkuna teen uuden layerin, jonka nimi on vaikka nyt ikkuna ja eri värisen teen siitä, että se ei mene sekaisin taas toi väri muiden kanssa ja ikkunat ehkä 025:llä samaten ovet. Tuplaklikkaan tohon ja rupeen sille siis piirtää ja suljen ton ja laitan inserttiä. Täältä löytyy sitten tämmönenkin kuin pohja ikkuna niminen blokki, jonka voi sitten sijoittaa tuohon haluamaansa pisteeseen ja ikkunakoodi vaikka I9X9. Tuo tarkoittaisi, että on 90 senttiä leveä ja 90 senttiä korkea, mutta laitetaan vaikka I9X12. Niin toi olisi nimellismitaltaan 9, eli 9 desimetriä kertaa 12 desimetriä nimellismitaltaan kokoinen ikkuna. Ja ok. Yleensä kun se nimellismitta on tommonen pyöreä, niin sitten tää karmi todellisuudessa on pikkusen alle sen nimellismitta ja taas seinässä oleva aukko on pikkusen yli. Sen takia mä tein 920 milliä koko sen reijän tohon seinään ja nyt kun mittajana tulee tuohon seinässä olevan reijän mukaisesti, niin vaikka mä piirrän tämän ikkunan kiinni tähän näin, niin mittajana tulee sitten sen mukaan, mikä on se seinässä oleva aukko, niin se on niin kuin järkevää siltä kannalta sitten. Sitten esk-näppäimellä tuo valinta tuosta pois. Ja joko sitten insertillä tähän uusi, tai voi myös tehdä näin, että valkkaa tänne ja laittaakin copy ja tosta, niin näinkin saatiin kopiolla tämä toinen. Ja aina jos on täysin sama ikkuna kyseessä, niin silloin tulee täysin sama ikkunakoodi myöskin. Ovet tulee hyvin pitkälti samantyylisesti. Kannattaa myös katsoa niitä muita videoita, mitä siellä on sitten vielä lisää.